Shit! Shit! Tideman's jamming my signal! No niin, Isäkki, minne sä haluat mennä? Sinne. Sinne. Ja nyt taitaa tulla se. Ja nyt se tulee. Tulee se Stacykin kohta. Tallennetaan ja saa nähdä, pääseekö nyt ekalla vai onko se aina vain ollut siitäkin, että painaa väärää nappia. Se nähdään hyvin pian. Nyt tulee ensimmäinen hakkerointikohtaus. Katsotaan miten käy. Tietenkin käy aina noin aluksi. Minä sähläsin nyt vähän, en sihdannut ehkä tarpeeksi tarkkaan. Kyllä se Stacykin täyteen meni, mutta ja minä painan oikea nappia. Kelän uudelleen. Se oli vain siinä kiinni, että en sihdannut tarpeeksi. Ehkä en tuijottanut ruutua heti koko ajan. Näitä vähän näitä oireita, että näkö tai katse ei ole tietokone ruudussa kiinni koko ajan. Kai se johtui siitä. Tässä pyöriminen. Moro lääkäri, onko se hammaslääkäri? Tiedätkö mitä mieltä mä oon hammaslääkäreistä? Vihan hammaslääkärit. Sinä siinä hammaslääkäri. Hoidan vaan omat hampaskuntoja ja turha mulle jäkättää niistä. Siinä tuli vähän omaa mielialaani. Kerrottu, että ei oikein lääkärit ovat minun makuun. Mikä päähän oli ikään irti, jos pidän päähän puheen tiekalle. No, mikä sää oot siinä? Kuka sua käske liikkumaan? Power node. Kohta päästään eka safeen. Tai store nähdä, että miten tällä Nykein plussilla siellä säilössä. Onko kaikki puvut ja semmoset, kun piti olla. Kohta se nähdään. Kohta se Isäkki nähdään. Mitä siellä storessa odottaa minua? Ovi aukenee melloon. Toimi joka kerta. Sitten mennään hissillä alaspäin. Ai niin, tuli tämä hauska. Tuiki tähtöinen, iltaisin sua katselen. Korkealla loistat vaan, katso alas maailmaa. Tuiki tähtöinen, ja make us whole. Tuo oli se lapsuuden laulu, mitä sanoin alkuperäisessäkin videossa. Se on niin hauska kuin kauhuversio ja lasten osastota ilmapallot päreiksi ja teddy bear. Menet ja leikkihiiret ja lentokoneet ja kaktukset ja kaikki päreiksi. Eikä ole jotain logia, power nodes. Kiva kun on jälkeenpäin tätä mun hoilausta. mä muistan laulun sanat vielä, kun se niin hanurilla soitti.
soitteli sitä aikoina, tai Hyperl. En edes tajua, kuka osasi soittaa aikoina ilman nuotteja. Harrastus vähän ikävästi tuli lopetettua pienenä, enkä sitä enää osa eikä kiinnosta. Olisi vain pitänyt jatkaa, kun se teki lasten rattaat. Ei niin ole mitään lapsia vastaan, mutta ole vaikka nyt vähän käyttäydykin siihen malliin, että pää! Ja pää! Okei, jatketaan matkoon. Kun tästäkin uhkaa tulla vähän liian levoton, mutta kielenkäyttö on ainakin vähän rauhallisempaa. Ei, nyt tulee tämä happikohta. Pääsenkö hän ekalle? Oxygen in use to not smoke or open flame. Avaruudessa seille viisasta. No niin, katsotaan miten käy. Ties mä ammusin heti. Ei. Tää on pakko näköjään osuus. Ehkä myöhemmissä vaiheissa noin voi välttää, mutta toi oli pakollinen kai. Ei vaan pidä ampua ikkuna. Ah, nyt tulee tää joku ihme välipääkkörvelö. Eikö se vielä tullu? Se tuli siihen puvun kohan jälkeen. Nyt tulee tämä. Power node. Nyt tuntuu siis sitä, että tarvisi WC-breikkiä pikkuisen. Tallennetaan ja no, katsotaan tuo kauppa äkkiä vielä sitten. Sitten ehkä tauko, parin minuutin tai minuutin tauko. Mitä mä teen? Isaac meni automaattisesti kaappiin. Okei, sinne Isaacki meni ja Isaacki ottaa laserleikkauksen. No, ja mä en mun mielestä ottanut pukua, mutta no, en tiedä. Siinä on hieno puku. Ahaa, Isaac otti heti viimeisen puvun, mitä sain pelin lopussa. Isaac tykkää tästä. Jaa, että tämä meni tällä tavalla. Että Isaac otti heti sen viimeisen pukuunsa, mitä minä sain sinulla edellisessä pelisessässä. Tässä minua muutan. Joo, täällähän on kaikki nämä alkuperäiset aseetkin. Pitäisikö kokeilla nyt täällä liakkarilla, se on hauskaa. Mikä tämä on? Häh? Itta yhtään muista, mikä tämä on. Katsotaas. Saikohan mä minä joku puvun mitään huomata aikaisemmin? Okei, Isaac menee taas kaappiin hakemaan sitä laserleikkausta ja perkkeleen pelitökki. Haa, kato, poliisi, tomaan kunnon kyttää perkkeleen. Jes, noin, Isaacia. Kovaa mennään. Okei. En tiedä, onko tämä joku bonuspuku vai mikä ihme. En ole huomannut aikaisemmin. Ehkä tämä jopa bonus, kun pääsin pelin läpi. Ei, onhan pulserifle. Perkele pulserifle heti käyttö. Onks mulla pulse? Energiapiirustukset. Otsi taas. Ei taida olla pulse. Miks mulla joku pulse around ei kyllä ole, mutta plasma-energia, seeker ja javelin gunny. Power node. Contact with seeker, detonator, ripper. No ei ole. Ei ole liekkari. Otetaanko? Mikä on otin käteen? Ei jaksa pelleillä yhtä. Ei jaksa. Sori, ei jaksa yhtään nyt ihmetellä.